Kyllä, mutta mennäänpä seuraavaan testiin. Eikä tuen teko. Mä kannasin vielä hattata, niin sytytellään tulijana milloin minnekin. Milloin uuni solaa. Milloin me kerran sytytetty jopa kirkkoakin. Useimmiten kyllä kuitenkin Hannilainen puolet. Tästä on tullut sananlasku, että takkuutet on puoliksi poltettu. Mutta mitenkäs helsinkiläiset asujuu tuen teko? Itse asiassa ihan hyvin. Teidän lähettämässä tiedotteessa oli kyllä se, että meidän täytyy ottaa tuletekoväline mukaan. No, kun me mentiin sitten siihen tuohon paikalliseen S-Markettiin, oliko se K-kauppa, ne oli jo mukaan. Hömppäjä myyjiä siellä oli joka tapauksessa. Mentiin sinne ja yritettiin etsiä sitten niitä tuletekovälineitä. Ei yritetty kyllä. Niin ei löydetty mistään. Mä menin sitten sieltä kassalta kysymään, että onko teillä stentareita. Kassa katsoi mua kuin vegetaarisesti tiiviöstä. Mitään. Joo, me sitten näytettiin, no niitä, joilla tehdään niin kuin näin, tuli syttäreitä. Ja kassa sitten, hei joo, kyllä hän on kuullut, että semmosia on maailmaa, mutta se ei ole vielä levinnyt kuulemma tänne asti. Tämmöiset välineet, että heillä on kyllä semmosia kuin tulitikkuja kassan säännöstä, jos se kävi. Eikö ollutkin näin? Joo, mä pidin sitä stiliasti aina hokkalaiselle tiedoksi tikkuasia kädessä ja ihmettelin, että mitä me tämmöistä tarvitaan, kun nyt tikkuja on joka puolella. Et mitä hittoa, miksi me maksetaan tämmöistä? Ai niin joo, katos. Täällä oli. No siinähän niitä pitää. Joo. Sinähän voit nyt alkuhokkalaisena näyttää, kuinka tehdään tikuilla tuulta. No voi hyvä mies, kyse oli tulitikusta. Ei puutikusta. No se on rikki päässä. Mitä jos ne on rikki, niin eihän ne silloin toimi. Siinä on varsin rikki päässä. On varsin rikkipäisiä. No ei tosiaan. Tästä pitkä miinustila. Tästä tuli minä. Ei sovituksia riittää. Hei! Tosta kyllä tuli mieleen, kun mulla noita riittää. Nyt voisi kyllä syöttää tupakkaa. Joo. Tiedätkö meikä? Joo. Tupakka-aski kyljessä lukee. Vahingoittaa ympäri. Niin. Ja antakaa 2 miinusta, se on yhtä kuin plussa. Ei ole viitti teille. 2 miinusta on. Tuolta kaupasta tuli mieleen se seikka. Minkä takia tätä kantina teillä oli suihkusaippua? Ainoastaan niitä palasaippua. Kovia palasaippua. Joo, se siitä testiosasta. Niin, no kyllä minä tämän saippujen tuntiin. Katsopas, kun meillä tähän annetaan tämä henkilökohtainen keski-ikä, kun minulla on ajaa aika huolta. Ja normat meillä on vähän niin kuin. Katsopas, tavallinen saippua. Tähän kuivattaa ihoa. Ja kuivaessa iho kiristyy, että tällä tavalla. Niin, häviää kurtut naamasta, eikä niitä potoksia. Joo. Turha meillä on vaan Nää kaikki niinku suut tänne. Joo, tästä nimenomaisesta syystä kauneusleikkaukset on vähentynyt ajan myötä, vaikka silmin nähtävää tarvetta olisi kyllä edelleen. Joo, täällä kierroskoittaa. On yksi toinenkin probleema olemassa, nimittäin kuivuminen. Ja siihen on paras kerros oli tuumankerros tummia. Ja mikä puhdistaa yhden, sen voi aina lyödä saksalaisturistille sulateenjuusta. Niin, ja on sieltäin kerran kannattaa tehdä tästä. Saunuminen täällä on aika suurta huvia. A, koska se on ilmasta. B, tuosta sitä ei ole. Löyvätkin heitetään välillä niin kuin spedesketsien mallista. Selkeämätkä ruvella silmät tallaa päähän. Eikä se helsinkiläistä suhtautuminen tähän sallukseen. Itse asiassa ihan hyvä. Mennään sen verran, että teillä on hyvä ottaa olossa. Nyt sinä se vasta sanoo. No, vinkkinä teille. Tosta tulikin muuten mieleen. Mä olin viime kesänä tää asuntomessu näyttely. Minäkin kävin siellä ja se oli yksi aika hieno näköinen palvelu. Menin sisälle, kävin katsoa sitä saunausta tosi makea. Oi jumakauta. Mä ajattelin, että minäpä kokeilen, mutta heitin vaatteet pois. Kävin kiukkaalle, heittelin vettä kiukkaalle, sitten mikä kierrettiin sieltä. No vartin verran siinä oli ja mä ajattelin, olisiko vaan multa osallistua tähän löyheiton M-kilpailuun. Testataan. Heittelin lisää ja varmaan semmoinen vartin verran, lähemmäs tunti. Siinä heittelin vettä kiukkaalle ja tuli tyttöystävä siinä saunaan ja se sitten ei aina. Tuus pois sieltä. Ensinnäkin se on sähkökiuas ja toiseksi tähän taloon ei vielä asetettu sähköä.
tyttöystävä. Siitä sen Alamäki sitten lähtee. Nyt mäkin tiedän, mikä on myötähäpeä. Mutta tämä tarina opetti meille sen, että naisten kanssa mikä pärjää parhaiten se, joka ei niitä tarvitse. Se, että pojat, oletteko ajatellut hakea työtä täällä? Täällä on monenlaisia vaihtoehtoja. On käpyjen kerronta, on kukkarasetelmien tekoja, mansikan poimintaa. Ja jos vielä haluaa nostaa uraputkessa ylöspäin, niin voi nostaa ne kävyt sitä kuulla. Meillä ei ole semmoista kuin Helsingin on suunnitelmat joustohöllistä, jossa joka havaisuutta vähennetään väkeä. No mistä ei voi vähentää ihmisiä, sieltä sitä vähennetään vähän vähemmän vähennystä. Niin, ja meillä on tällä päivällä sanottu, että elää vielä liikkuu, voit vielä onnistua. Kun töihin lähdetään, niin aina annetaan sinulle 120% palkkaa. 120%. 120. Ei, hitto vielä. Siis deodorantti kai on pakko 100% varmuuden. Siitä muuten tulikin mieleen, että se olisi aika hyvä, kun olisi sellainen 100% varmuus, niin ei tarvitse noita lehtolaksia eikä muutakaan lähteä tuolla jälkeenpäin. Mutta se ei ollut deodoranttipari. Ai, Se puhuttiin siitä varmuudesta. Mutta toisaalta joo. Töistä tuli, ja tuosta sananlaskusta varsinkin tuli mieleen, että meillä on Helsingissäkin yksi sananlasku. Me emme iskelmaisesti. Me ollaan. Ette usko, kuinka monta kertaa minäkin olen naiset ottanut turvaa. kyllä me uskotaan. Ei ole kaikkea. Sitten tuosta yöstä tuli mieleen. Minä ajattelin kyllä, valitettavasti Pekka. Tässä alun perin, että mä ryhdyin kunnanjohtajaksi. Mutta sitten mä totesin, että ei hitto vielä, että siihen pääsee kuka hyvänsä, joka vaan haluaa. Halukkaat ei tahdo löytyä. Ilmeisesti yksi halukas löytyy. Siitä on aika jo. Mä siirsin niin verran sivuun sitä uraputkia. Ja sieltä löytyi se hommeli, mihin minä pyrin kynsin ja hampain kaikki mahdollisiin tavoin. Minulla oli jopa kampanjapaikakin päällä. Eikä kylähulluus. Eikä sitten naisille tiedoksi, että tähän kampanjapaikan otan sitten teidän mimmareita tämän esityksen jälkeen. Jos te kävi, ei ole vielä täällä. Meidän on kyllä tuotavaa tulee jo riittävästi, että kannattais enemmän kyllä viisaaksi pyrkiä. Erottua haluaa toimia. Kyllä, mutta onnistuuko tätä pääteistua kalastaminen? Täällä päätetään, että puhutaan niin paljon verkkoja, että koska me toivotaan saada särkeä, sillä se kuulemma kasvattaa jälkeen. Tosi viime vuosina on ollut sitä laatua aika vähän. Ai jaa, että verkko on hyvä kalanpyydys. Minä olen viimeksi Pikku Natiaisena törmännyt verkkoihin, kun katselin, kun äiti lähti illalla ulos ja laittoi verkkosukat jalkaan. Ei, kyllä me ollaan Artsun kanssa käyty monesti salassa. Varsinkin virvelin heittämisessä. Hirveän kallis harrastuslaji se on. Joka heiton jälkeen pitää ostaa uusi. Tää. Joo, Kuulassa on kymmenittäin mennä virveleen. Mutta onneksi me saatiin Kuulasportin kanssa, siinä on hyvä kauppi. Me saatiin sen kanssa sopimus, että joka 100 virveli on ilmanen. No! Vain 3 leimaa enää puhuttu. Onkohan pojat ymmärtää? Minäpäs katson näitä vähän maltia. Miten sitä virveliä ei edetä? No, ei se ole sen vaikeampi ollut. Niin, mutta mitä jos ottaa sitä miehenkin mukaan? Niin joo. Siinä on sokea jäädään. Jaa, minä. No minä katson. Kelata se ensin. No hyvä. Eläminen onnistuu. Kyllä. Miten sitä? Kyllä, sä meni ihan. Tämähän on ihan miten sä. Siis sä näytit, että... Joo. Näin, mitähän se onnistuu Hämeen hitaimmalta. Ja varmaan. Taitaa on Hämeessä syödä aika